Endless runner, kitsit assi, tudde tšakkait. Koktus tšakkait tuddip spelli. Nää juarki kirkki koutou challit, teebitsistä surkutakaa plussa puoluu. Talle tahkap variaabelu, mie tšakkait lohku. Tänne valjep loguit. Dan variabeli vaddip nämä score, pia arvon nulla. Puhti B-score tegi tahkai täppuditset kautta vulimussai sirdien pehkivuleli pirastakaan. Puhti tämängielä pehkiv konnolle plussa märkä. Täppuda tava B-score päkkai, surkutakas puhtip talla puhti score tegi tahkai, täppuda tava plussa päkkai ja te pidjap lohku pehkivdase. Chanassa tava plussa päkkai, tässä chaleb akta, ko tjukka lassani oftun, jukka paali kirke kaadudin kovuus. Tebitsesta yisuurkiv asiskanku kuuren, puhti laudai challusau, kogu sida tjukkit usedit. Taat kalka orrut voinedetti, vällä kaaduda ABCU challusa seies. Maatsade asiskankui tebitsestitset kirkiv, puhti de ABC välle tjukka, lauhties segi tahkai. Talla ihta tjoogis rupsis pekki man nammalle puhti field name. Molsoden namman score label. Täpude pia arvo pehkiv pia score pehkivullai ja chanasta puhti score label. Noodoi. Puhti de chalus pehkiv, chalidase tekst ja chanasta nammai. Mangutsissai chanasta sisnutšou puhti score päkkai. Puhti score led alla chatnastam kohti seeria sadjai. Talla matip teevitsistit play catchalitsat. Talla toime kappačaka tšuka ja game over kirkiv teivadi. Catchaleies. Tšuvus varjepi.